Tänään aloitan Syyrian surullisella sodalla. Ensin Venäjän tukema Syyrian hallitus kaasutti myrkkykaasuilla omia lapsiaan ja muita kansalaisiaan kuoliaiksi. Koko maailma kysyi, miksi kukaan ei tee mitään. Sen jälkeen USA iski viime yönä ohjuksilla Syyriaan. Odotan vain, että milloin... Suomessakin niin sanotut rauhanpiirit alkavat arvostelemaan amerikkalaisia siitä, että mitä maailmanpoliiseja he luulevat olevansa ja millä oikeudella iskevät itsenäiseen Syyrian valtioon. Ja sitten ajankohtaiseen kotimaan politiikan juttuun, eli sunnuntain kunnaisvaaleihin. Ai, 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 että on jännää. Sekä valtakunnan tasolla että Helsingin tasolla. Valtakunnan tasolla kokoomus Demarit-keskusta aivan tasoissa, ja nyt vetoan, vetoan teihin kaikkiin. Tehkää semmoinen projekti lauantaiksi. Soitatte läpi omat tuttunne, ja vielä kannustatte heitä äänestämään kokoomusta ja soittamaan omille kavereilleen, että ne myös kävisivät varmasti äänestämässä kokoomusta. Mitä sitten Hesan tilanteeseen tulee? Täällä on myös tiukka kisa. Vapaavuori on suositumpi kuin Sinnemäki, se me tiedetään, mutta vihreät ja kokoomus, käy aika tasaista kamppailua, ja sehän ratkaisee, onko pormestari Vapaavuori vai Sinnemäki. Kumpi puolue tulee vaaleissa suuremmaksi, sen ehdokkaasta tulee Helsingin uusi pormestari. Ja nyt mulla on vetoomus kaikkialle Suomeen. Joka paikassa Suomessa teillä on Hesassa tuttuja kavereita. Soittakaa niillekin. Oli ne sitten kepulaisia, perussuomalaisia, demareita, rkp-laisia, mitä vaan. Soittakaa niillekin, että ne käyvät nyt äänestämässä koska jos haluavat vaikuttaa pormestarivaaliin ja jos haluavat, että vapaavuoresta tulee Helsingin pormestari, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin etsiä sieltä kokoomuksen listalta hyvä ehdokas ja äänestää sitä. Ja sitten mieliaiheeseeni perustuslakiasiantuntijoiden täysin kummallisiin tulkintoihin. Hallitus esitti eduskunnalle, että samassa vankikuljetuksessa oleville vangeille voidaan kaikille laittaa käsiraudat, jos, ja sitten tulee sitaatti, se on välttämätöntä, siis välttämätöntä, vangin tai muun henkilön turvallisuuden suojelemiseksi tai kuljetuksen turvallisuuden säilyttämiseksi kuljetettavien suuren määrän poikkeuksellisten liikenolosuhteiden tai muun näihin rinnastettavan syyn vuoksi. Eli saadaan kaikille laittaa käsiraudat, jos se on välttämätöntä muiden ihmisten turvallisuuden vuoksi. Ja se voi olla lyhytaikaista ja väliaikaista. Mitä teki perustuslakivännan asiantuntijat ja niiden mukana peruslakivanta Totesi että tämä on vastoin Suomen perustuslakia. Voi hellalletta sentä, Se, että kaikille laitettaisiin käsiraudat, niin se loukkaa näiden vankien sellaista henkilökohtaista vapautta. Aivan järjetöntä. Onko näiden henkilökohtainen vapaus se, että ne ei joudu käsirautoihin? Onko se niin paljon suurempi arvo kuin se, että suojellaan muiden ihmisten turvallisuutta, henkeä, terveyttä? Musta se on aivan käsittämätöntä ja lopuksi oli kukkanen koko jutussa. Siellä oli yksi peruslakinnan jäsen, joka puolusti tätä ainoana paikalla. Oli urhollinen ja ritarinne. Ja se sanoi, että ei näitä tarvita näitä käsirautoja, koska meillä on semmoisia uusia kuljetusautoja, jossa ne pannaan lukittuun häkkiin. Siis hän käytti ilmaisua lukittu häkki. Ja nyt meidän pitäisi olla sitä mieltä, että se loukkaa paljon vähemmän vangin henkilökohtaista vapautta, kun se pannaan lukittua häkkiin kuljetuksen ajaksi sen sijaan, että se pantaisiin käsirautoihin. Mitä tähän voi sanoa? Aivan järjetöntä. Moi.